Terveisiä kävelyltä. No kävelitkö kauaskin? Ei, kun... Kaljalla kävin. Kävelin sillankin ohi. Teki niin mieli. Hypätä sillalta alas. Monella tapaa. Eikö sä luota, että Noora pärjää siellä? No en. Nooralta puuttuu Pesäpallomailla. Ja vielä sonne. Hei, sä oot... vanha juoppo. Eikö sua tunnista edes äitis? Joo, kyllä sitä sanotaan. Taskaa pulloon, pullo persuksiin ja hyvää tulloa. Mitä helvetti? Luota sinä vaan siihen, mitä lääkäri sanoo. No hän on Seksi Seppo. siksi homoja. Ei näy. Ja mitä tää vankilaa tulee, niin mulle kelpaisi vähän Velkoja. Nyt on kyllä niin hyvä ja energinen olo, että mä menisin mieluusti Kivelemään Ossin komeita lihaksia. Joo. Jaana, mä tiedän, että sä vastustat tätä. Mutta mä oon jo ihan... Musta mies. Joo. Kato mua. Mitä? No mä tekisin 2-3 Seksi. päivää viikossa. Niin siis sä haluaisit... Kivelemään Ossin komeita lihaksia. Niin, jos mä tekisin tänään vaikka aamupäivä ja katsottaisiin sitten illalla mikä on fiilis. No, Inka tietysti jatkaa töissä. Joo, mä pidän mielelläni. Vähän... No se on selvä. Seksi. Oi, kiitti rakas. Sä oot... Sonne! Ja eihän tässä nyt mitään homoja ja pervoja ole. Tämähän on enemmän sellainen... Totta. Ja viisas kuin... Musta mies. Mitä sä siinä teet? No mitä se sulle kuuluu? Vanha juoppo. Kesken sairasloman. Älä sinä kuule tyttö puhu asioista, josta et mitään tiedä. Vaan ole kerrankin hiljaa! Sä kyllä näytät vähän nauttivan siitä. Teillä nuo palvelut pelaa monella tapaa. Voi kun kiva, että menee niin hyvin. Jaanaa mä kyllä itse asiassa etsin, kun mä olisin näyttänyt sille valokuvia, mitä mä oon valinnut sitä kirjaa varten. No mutta... Ossille! Kato. Tää eikä ole ihana. Kato. On. No, kuinka niin? Parhaimmatkin näyttelijät ovat pelkkiä pervoja. Eivätkä huonommat yhtä homoja. Jos mielikuvituspaikka... Narkkareita. Se on sitten teidän mielikuvituksenne eikä heidän. Erittäin huomaavainen ja tarkka. Rähmäkäpälä. Mutta toisaalta hänen homoautensa ei voita hänen rohkeuttaan. Niin kuin ei homo... Ismo Laitala. Mutta oli miten oli. Jätetään tämä asia hänen viisautensa varaan. Ja kuunnellaan... homoja. Joo, ja tämä pohjasuunnitelma on tehty sillä tavalla, että tässä vaikuttaa olevan enemmän pervoja, mitä tässä oikeasti onkaan. Ja takahuoneessa. Ja alkovi on remontoitu ihan viimeisen päälle. Joten... Ties vaikka se Osterilautanen olisi katettu just sulle. Entäs putket? Putket. Niin, tosiaan ne putket. Mitenköhän ne Jaa, mutta tässähän meillä onkin mies, joka tuntee tämän taloyhtiön paremmin kuin omat taskunsa. Miten se on, Seppo? Onko tähän taloyhtiöön odotettavissa remonttia lähiaikoina? Ei tosiaan. Jos ei sitten joku älykääpiö taas laita pulloon persuksiin. Joo, kaikenlaisia tapahtumia sitä kuulee tapahtuva. Joo, mutta tämän taloyhtiön pervoit on kunnossa ja vasketaan vapaasti molempiin suuntiin. Ja moitteettomasti. Niin, tehän voitte testata sen tuolla sängyssä itse. Ja katsokaapa samalla makuuhuoneeseen. Pinnat on ehjät ja saumat ne on suorassa. Ai se... Haluut sä... Vähän... Eestä ja takaa persuksiin. Ehkäpä. Tästä taitaakin tulla meille oikea lemmelloma. Taskaa pulloon. Tuloa ei voi estää. Tuletko sinä minulle vaimoksi? Mitä helvetti? En ikinä. Mutta mä oon nyt tullut siihen vaiheeseen elämässä, että... Nyt on Laitelan laiva hupannut. Jaa, niin. Ja alkovia tutkiessa niin kannattaa kiinnittää huomioon... Vankilaa! Jatka. Ei minulla muuta kuin, että... Nyt sä hittiäritykset erossa Kallesta. Jos mä näen sut Kallen kanssa, niin sen jälkeen sua ei tunnista edes äitis. Ja niiden kaikkien pitäisi... Hypätä sillalta alas. Muiden pervojen sekaan juhlimaan. Haluut sä turpaas?
Hei. Sehän on vaan hienoa, että Teemu Tappaa homoja pesäpallomailalla. Älä sinä nyt tue tollasta hullutusta. Joo, kiitti vaan tuesta. Onnekas mä oon täysikäinen ja voi itse tehdä omat päätökset. Toi ei kuulosta täysikäisen järkevältä puheelta. Sinä turpa kiinni nyt! Kato nyt. Asiakkaatkin lähtee täältä pois, kun sä riehut. No. Voi perhana sun kanssas! Eikö me voida hoitaa tää asia jotenkin sivisti? Hiljaa! Anteeksi! Taisi mennä veripäähän. Et sä nyt vaan ois liian... Seksi Seppo. Ehkäpä Teemulla käy Katrin kanssa yhtä hyvin kuin mulla on käynyt Ossi kanssa. Virheinen virhe. Miksei hän ole lyhdyssä, jos hän on kerran Kristo Päivinen? Mutta hän ei uskalla mennä. Niin kuin näette, kynttilä lepattaa jo. Osteri Ossi. Sinä turpa kiinni nyt! Hänen henkensä hiipuvasta valosta päätellen se on jo vähenemään päin. Mutta oli miten oli. Kohteliaisuuden vuoksi meidän täytyy hypätä sillalta alas. Tää vaikuttaa kyllä aika hyvältä. Joo, mäkään en muuta täältä mistään hinnasta, mutta Mulla on velkoja. 30 Tonnia! Lasselle! Sitä piti vielä kysyä, että minkälaiset naapurit tässä on? Juoppoja ja narkkareita. Mutta Homoja. saa olla, jos sitä tahtoo. Mikäs häppeninki se täällä on? Kun ovet on sepposen selalla ja väkeä lappaa kuin hollituvassa. Me lähdetään taalasmaiden kanssa Teneriffalle. Härttinen sentään, mulle taaskaan ole kerrottu mitään. Ja nyt me haluttaisiin tietää, että Miksi et sä voi? hypätä sillalta alas. Eikö sinä halunnut? Hypätä... Seppo. Mitä helvetti? Tämähän on sun... Homo. Vankila! No Teemuakse mietit? Vai... Homoja. Takahuoneessa. Vähän... Voi helvetti. Jotain sellaista. Vasta rakastuneena sitä tuntuu, ettei millään muulla ole mitään merkitystä, kuvaa saisi. Vähän... Näinhän se on. Sääli vaan, että se tunne aina, jos sitten lopulta katoaa. Mun tunteet sua kohtaan vaan voimistuu. Mä tekisin sun puolesta vaikka minkälaisia uhrauksia. Jaa, mitähän mä pyytäisin? Hypätä sillalta alas. Hei, tulit just sopivasti. Mulla on teille... Luumukiisseliä. Aha. No mitäs me ollaan tehty, kun ollaan ansaittu tällainen Kokolihapiivi. arvaa? Pitäisköhän sun puhua sille... Ossille! Se voi vähän... Jukkaa. No tuskin niiden ongelmat Seksi. kyllä ratkeaisi. Joo, ehkä ei. Mutta Maarit kertoo, että sä oot ruvennut Jukan kanssa. Joo, voin mä yrittää. Hei, mä käyn vaan nopeasti. Tappa. Homoja. Pesäpallomailalla. Ohjaa nyt hyvä mies. Ken leikkien ryhtyy. Saa turpaas.